Tervetuloa uuden videon kimppuun. Tällä kertaa valitsemme parhaan NHL18 tubettajan Suomessa. Sarja saavuttaa siis lopun tässä kohtaa kotaa. Voittajan on helppo hyhymyillä lällä hän on. Rovaniemen Hasek tai paremmin Stumbellonneanea Stumbellilili. Stumbelin voiton varmisti tasainen suoritus, lappilainen eksotiikka sekä hänen hyvät pelitaidot NHL18 pelissä. Stumbel on vapaa-aikoinaan myös Rovaniemen liikuntatoimenjohtaja. NHL18 pariin jälleen kerran ja uusia kortteja, komppipalkinnot saapunut ja näin poispäin. Käydään pikainen katsaus tästä ensin, avataan paketit ja lyö renselit kiinni. Mutta nyt ei viime aikoina ihan älyttömästi NHL:kään tullut, semmoista pienimuotoista hakemista tässä itselläkin on ollut, aika paljon Esaa tullut pelattua Fortnitea kavereiden kanssa ja näin poispäin, niin vähän jäänyt vähemmälle, mutta eiköhän se taas tästä. Eli All-Stars pelit alkaa näillä näppäimillä, löytyy katsottavissa varmaan netistä muutamasta paikasta, Viaplaytä kaiken järjen mukaan ja näin poispäin, mutta katsellaan. Uudet evot ja näitä, en tiedä montako näitä enää tulee, mutta kyllä nämä nyt varmaan alkaa pikkuhiljaa olla niin viimeisimpiä ainakin. Eli Vasilevski, Panarini, Kuznetsovi, Serkatsevi, Radulovi. Ihan hyvää pelimiestä vielä tässä vaiheessa pystytään nakkaamaan. Ja mitäs sitten? Ovechkini, McDavid, Stammeri, Suppani, näistä nyt toki kelpaisi kaikki hyvännäköisiä lappuja. Sitten tulos tuo